Kirkon yhteisöllisyys on hyvin mielenkiintoinen konsepti. Sitä nimittäin todella usein puhutaan siitä, miten kirkossa yhteisöllisyys on hyvin tärkeää. Ja tähän yhteisöllisyyden tukemiseen kuuluu esimerkiksi se, että ei eroa kirkosta. Ja jotenkin kirkon yhtenäisyys ja yhteisöllisyys uhkautuu, jos väärää mieltä olevat ihmiset eroavat kirkosta. Ja tästä tulee tavallinen velvoite, että ateistinkin täytyy kuulua kirkkoon, koska se haittaa kirkon yhteisöllisyyttä ja nuorisotyötä ja kaikkea muuta vastaavaa asiaa. Minun nähdäkseni olisi hyvin mielenkiintoista miettiä sellaista kysymystä, että entäpä jos kirkko järjestäisikin toimintansa sellaisella tavalla, että se demonstroisi, miten sinne on miellyttävää ja mukavaa ihmisten mennä. Että vaikka olisi semmoiset mielipiteet kun on ja sellaiset arvot kun on, niin siellä vastaanotto olisi myös niiden osalta, jotka näkisivät, että harrastat syntiä, olisi sen luonteinen, että se ei olisi ärsyttävää. Eli nyt ei kysymys ole pelkästään siitä, että saako pitää vaikka minun kaltaisia ihmisiäni syntisinä, vaan siitä, että se suhtautuminen näihin syntisinä pidettyihin olisi sellainen, että se suhtautuminen ei olisi vastenmielistä sille kokijalle. Eli tavallaan. Joo, voi sanoa, että ei pidä minun arvoista tai mielipiteistä, mutta se on ihan eri kysymys kuin se, että kohdellaan semmoisella tavalla, että ei todellakaan tee mieli osallistua tähän paljon puhuttuun yhteisöllisyyteen. Et mitäpä jos kirkko miettisi tosiaan sellaista ratkaisua, että sen sijaan, että yhteisöllisyyden pettäminen on virhe, joka johtuu siitä, että joku ihminen ei koe sitä yhteisöllisyyttä, vaan se nimenomaan se, että sinne olisi mukavaa mennä. Entä jos se olisi sitä yhteisöllisyyttä? Ja tavallaan jo se, että sieltä tyypit haluaa lähteä pois tai tuntee ne ihmiset semmosina, että jos tuo ihminen menee taivaaseen, niin kuka sinne edes haluaa, niin se ei ole mikään lähtökohta siitä, että nyt tämä yhteisöllisyys on jotain, joka pitäisi pitää edes. Eli mä näkisin niin, että niin kauan kuin fiilis, esimerkiksi mulla on oikeasti se, että jos nuo fundamentalistikristityt menee taivaaseen niin kuka sinne edes haluaa, niin siinä vaiheessa se yhteisöllisyys joko ei toteudu tai se on jotain semmoista, joka ei ansaitse ylläpitämisoikeuksia. Eli tavallaan ihan liikaa ihmisiä velvoitetaan, että joku yhteiskunnan säilyminen ja perusarvot olisi jotenkin sellainen velvollisuus ylläpitää kaikkia. Että oli sun mielipiteessä mikä tahansa, niin sun täytyy olla kulttuurikristitty vähintään. Niin kuin miksi? Että niin millä te pakotatte? Niin kuin, Kivitättekö te mut? Jos kyllä, niin mikä se oli se teidän hyvyys ja yhteisöllisyys? Jos ette, niin mikä mua motivoisi? Niinku oikeesti, kertokaa.